Terve! Moi! Nyt me kuvataan mun kaverikaan yhtä videoa. Ja me näytetään miten te teette helpon ja hienon intron tietokoneella. Tää ei toimi puhelimella. Ja mikäs se oli? Se oli Bandzoid. Pan ja sitten Zoid siitä. Bandzoid.com. Noin. Sitten täällä on vaikka joku, otetaan nyt tää. Sitten Open in Clip Maker tuo. Ja tää on muuten eka video tällä kanavalla, niin. Ja jos te haluatte katsoa sen, Pistätte tuon silmän. otatte silmäkuvan ja tää. Sitten tää play-napin, joka... No, sanotaan heti suoraan, aina ei kuulu äänet. Mut siis jos kokeilette muutama kerran uusiksi samoin, sit kuuluu. Niin ottakaa vaikka nämä molemmat pois. Minä oon ainakin ite kokeilu. Ja sitten joskus alkaa kuuluu, jos pistät ne molemmat pois. Noin. Noin. Sitten jos haluatte teidän oman nimen, menkää tonne kuutioon. Niin, tänne. Sitten täältä username. Elikkä panna eka toi username. Mikä? Se. Ja sit siellä kirjoitat siihen joku 2 sanaa sen nimen vaikka. Et siinä on 2 sanaa. Fuck me. Fuck me. Se voi siinä on 2 sanaa. Koska username. Mikä se meidän kanavan nimi on sulta? Pistä joku. MR. Sit väli. Pro. Mr. GG. Sitten tohon GGG. jyr. Ja koko ajan vaan. Eli pistät kaikki missä lukee jyr, niin sen MR. Ja aina muuten pitää painaa tätä Kato se ei enteri. tullut. Niin toi, Fuck. toikaan ei tullut. Se pitää painaa aina enteriä. Niin. Muuten se ei tuu siihen. Niin, se on innoittavaa. Nyt taas tullut liian. Nyt on pahoillani, kun me ei saada läheskään jokaiseen videoon niin tehtyä kahdesta. Hyvin harvoin saadaan. Vai mitä? Elikkä näihin nimiin. Nyt sinun pitää pistää GG näihin kaikkiin nomeihin. Ai pitää. Joo, koska tuolla on MR. Ai no, tähän pitää ottaa nää Mitä siinä äsken luki ees? Mr. GG luki tuossa. No niin, sitten. Elikkä, sori, jos te ette saanut selvää tästä meidän opetuksesta. Me ehkä Ei voi... siinä 3 kieltä. Joo. No niin. Ja Nyt mitäs sun ei tarvii enää, nyt kato se intro. Kelaa alkuun eka se joo. perusprintenter. Ei kun mä tuolla. Komin on vielä pistänyt tätä. Joo, siinä kaikki siinä on kaikki oikein. Ei sun tarvitse täältä enää muuttaa mitään näitä. No... Elikkä näin helppoa tehdä tämmönen intro. Ja sit jos haluatte ladata sen, kuten paussin. Joo. Paussi täältä näin. Sitten... Mä en oo itekään kokeillut tätä downloadia. Ja Balanced ja sit start video render. Paista vaan se. Näin. Ja sitten... tässä lataa. Me nyt varmaan stopataan